Yksi poltin on 3,7 megawattia. Kapeita ja sitten oli tämmöisiä perinteisiä vanhoja pyöreitä pallukoita. Kaikki yhdessä kenenkään pistää. Ja hyvin kaikki kaikilla. Nyt kun jännittää. No niin. Miten se saavut pois? Vastaan me lähdettiin tuosta. Kamala, kun me noustaa korkealle. Minne? Ai jaa, no se on juoksukenttä. Minne asti, niin kuin tämä palo.
Mikä niistä? Tää katu tosta noin. Yksi katu, kolmas poikki katu. Siellä. Tuolta päin toinen katu tossa kulmassa. Aha. Ja mun kummi setä. Kato joo, siellä on tuulee joku. Tässä kuuluu se palonkuljetusauto. Aivan, aivan. Onko varma? Eikö näin mennä? Pari Mattilaan piti mennä. Vähän lakea näkyy. No niin.
sopivasti, että se ottaa kopiosta näitä. Kuinka nopeasti tulee alas, jos on niinku... Tulee joku... Kajuilma tai... Joo, aika nopeasti. Hyvä tossa. Oi nyt mulla ei mennä. Ja takana on lisää lankoja. Joo, no. Ei vaan kään. Vähän kun tuuli kääntyi tuonne, mutta se on peltotie. Viimeinen aika paljon tuon on. Joo, tää huomioon. Eikä se pitkään matkaa muuten launnut tota, mitä lieneekin. Miten ne sitten? Se on yleinen kysymys. Loppuko kukaan? Mulla on valmista. Ruusu teille. Ruuville ruusu. Jaa, vetoa! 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 Myyttiin tota vaan. Nythän se onkin naisten homma, ne osaa niin silloin... hyvin. Nythän ei ole yhtään silmää, mutta nyt tuli vähän viime. Hyvä. Sitten voitte poistua. Löysät ensin pois, ja sitten antaa sen solmukohan tänne, niin mä annan sen sitten sinne päin takaisin. Viitu kerrekin pääsee kiinteämään. Pyöritä kauppisen, paina sisään sen ja sitten tota...